Porissara. Moi. Hei, talvi ja 800 metrin juoksu, miten se niin kuin natsaa keskenään? Hyvin se natsaa, kun on tämmöiset hallit, ei se ole kuin piikkarit jalka ja menossa. Niin, Pajulahti-halli, ollaan tällä hetkellä täällä näin ja tää on toiminut teikäläisen tukikohtana tänä vuonna aika tiiviisti. Kyllä. Miten niin minkälaista on Pajulahdessa treenata? No olosuhteethan täällä on ihan huippu, että ei ole paljon mitään muuta tekemistä, niin keskittyy kuin harjoittelu. Ja sä oot ilmeisesti hyödyntänyt sit Alppimajaa. Joo, siellä oltiin koko marraskuu ja nyt tammikuut. Joo. Kyllä siellä oltu. Onko huomannut mitenkään harjoittelussa muutoksia siihen harjoitteluun tai harjoittelutehoihin tai johonkin, kun on käyttänyt sitä Alppimajaa ja sitten taas reenannut täällä maanpinnan tasolla hallissa? Kyllä, me ollaan niin kuin todettu, että siitä on mulle hyötyä ja ei missään nimessä ainakaan niin kuin haittaa. Että sitten vielä yhdistettynä nämä hyvät olosuhteet tähän. Että kotona kuitenkin mä asun Porvoossa, mun pitäisi ajella Helsinkiin niin kuin monta kertaa viikossa halliin, niin tämä on oikein hyvä. No, miten kun käännetään tästä katseet kohti kesää, saadaan lumet sulettua ja päästään uloskin juoksemaan oikein kunnolla ja kovaa, niin varmaan se 2 minuutin alitus siintelee mielessä. Kyllä, se on aika kirkkana mielessä joka ilta, kun käy nukkuu. Joo. Onko merkattu jo kalenteriin, missä vaiheessa kilpailukausi mahdollisesti avautuu, jos niin kun asiat menee siihen suuntaan, että itse on kunnossa ja maailma on kunnossa, että pystytään kilpailu järjestämään? No ei ole vielä kesää mietitty, että nyt mennään tähän hallikausiin, että mulla on tosi kova into kilpailla nyt hallikaudellakin, mä oon hyvässä kunnossa. Niin olisi kyllä kiva saada tähänkin niitä kisoja hallikaudelle. Siellä on EM-hallit edelleen ja mä toivon kovasti, että ne pidetään. Niin toivotaan, että jossakin kuplassa järjestetään niin, että et pystytään viemään ne läpi. Olisihan se kiva niin kuin mitata sitä hyvää harjoittelua myös kilpailuolosuhteissa oikein kunnolla kansainvälisessä seurassa. No olisi kyllä, että kyllä pikkusen rupesi niin kuin viime kesänä kyllästyttämään ne omalla vedolla juostut kisat, että olisi kyllä kiva päästä kunnon kisoihin. No ei, tästä ei muuta kuin kesä kohti ja sub 2 minuuttia pistetään kirkkaana tavoitteeksi jokaiselle seurattavaksi. Pistetään näin. Kiitoksia. Ja tässä oli siis #coachin kohtaus tällä kertaa juoksurataa fiiliksissä.